Moikka ja tervetuloa Kaunistupen kanavalle. Mun nimi on Jenni, Jenni Annas kanavalta ja tänään mä aion kertoa mun suosikki nettishoppailupaikat. Ja koska Kaunistupe käsittelee pääsääntöisesti kauneutta, niin nämä nettishoppailupaikat on siis kauneuspaikkoja. Eli siis sellaisia, mistä saa ihonhoitotuotteita ja meikkejä ja tälleen. Tällä videolla mä kerron syyt, minkä takia ne on mun suosikkeja ja myös sen, että tuleeko tullimaksuja tai tuleeko postikuluja tai mitä tahansa, niin jos sua kiinnostaa nettishoppailu ja haluat tietää parhaat paikat, niin jatka katsomista. Mun ihan ykkös suosikkipaikka, mistä mä tilaan aika usein meikkejä ja kaikkia siveltimiä, on semmoinen kuin Eleven.fi. Mun mielestä Eleven on ruotsalainen yritys, mutta silloin ihan .fi päätteinen. Elikkä periaatteessa voisi sanoa, että se on suomalainen. Mun mielestä Elevenilta tulee aina tosi nopeasti kaikki tuotteet. Mä käyn aina hakemaan ne postista, mutta luulen, että niitä voi saada myös sinne pakettiautomaatteihin. Mutta mulla on yleensä tullut silleen ihan niinku viikon sisään, että ihan muutamassa päivässä, että riippuu sitten tietenkin siitä, että miten posti ne tuo, mutta yleensä Eleven lähettää ne heti seuraavana päivänä tai jopa saman päivän aikana. Mun mielestä Eleven on tosi luotettava ja se on tosi monipuolinen paikka ja se on mun mielestä halvempi kuin monet muut samantyyppiset yritykset. Elevenillä on hirveästi alennuksia, mikä on mulle ainakin iso plussa. Esimerkiksi Elevenilta saa Sigman siveltimiä ja ne on tosi useasti -20%. Ja aina kun on -20% alennukset ja mä tarvin siveltimiä, niin mä aina tilaan Elevenilta kaikki Sigman siveltimet ainakin. Elevenillä on myös semmonen uusi jäsenyysjuttu, eli kun sä tilaat tietyn verran ja liityt jäseneksi, niin sit sä kerrytät semmosia asiakaspisteitä. Ja sitten saat aina niinku kaikki ekstra juttuja. Mä en ite oo niin silleen pitkällä tässä jäsenyydessä, enkä mä oikein muista, että mitä kaikkea siinä on. Mut se on semmonen niinku pisteiden keräyspaikka. Elevenilta saa myös esimerkiksi Bumble and Bumble, Aquisin semmosia mikropyyhkeitä, Estee Lauderin meikkejä, ihonhoitojuttuja. Sieltä saa aivan parasta sellaista Finnien poisto nestettä, semmoista drying lotionia. Ja muutenkin Eleven on tosi kattava ja sieltä saa ihan hirveästi kaikkia niinku perusjuttuja, batisteja, ardellia, ihan kaikkea. Eleven on ihan mun ykkössuosikkipaikka. Elevenillä on myös se, että jos sä tilaat yli 50 eurolla, niin sitten ei tule mitään postikuluja. Toinen mun suosikki nettishoppailupaikka on semmoinen kuin oletkaunis.fi. Ja mä tykkään oletkaunis.fistä sen takia, koska se on suomalainen yritys. Ja sieltä saa Jeffree Staria. Se on mun mielestä ainoa paikka Suomessa, mistä sitä saa. Et tietenkin voi tilata Jeffree Starin omilta sivuilta, mutta siihen tulee tullit päälle, koska ne tulee Amerikasta asti, niin Suomesta saa myös tästä nettikaupasta niitä. Ne on pikkasen kalliimpia, mutta mun mielestä se on aika plus miinus nolla siihen nähdä, että pitäisi sit maksaa tullit ja tälleen näin. Mutta oletkaunis.fi saa myös esim. Real Techniquesin siveltimiä, batistee, Ella Girlie, kuitenkin tällaisia perusjuttuja myös. Siellä ei myöskään tule postikuluja, jos tilaa yli 50 eurolla, mikä on mun mielestä tosi kiva juttu. Yksi paikka, mistä mä tilaan jonkun verran tuotteita aina silloin tällöin, on colorpop.com. Elikkä se on ihan Colorpopin tää oma nettisivu. Colorpop on siis jenkkisarja. Niillä on tosi ihania semmosia pigmenttisiä kaikki luomivärejä ja highlightereita ja tää huulipuna itse asiassa on yksi Colorpopin tuote. Sieltä on tosi helppo tilata, että niistä kyllä kestää aika pitkään. Tai että mulla meni tosi pitkään, että mä sain sieltä tuotteet. Voi olla, että syy oli se, että kun mä tilasin ne joulun alla, että silloin oli pikkasen ruuhkaa. Mutta ne tulee kuitenkin jenkeistä asti. Meniköhän mulla jopa kuukausi niissä? Sun pitää ensin maksaa tullit ennen kuin ne sitten lähettää ne sieltä Vantaalta sulle kotiin. Ja kaikkiin yli 22 euron ostoksiin tulee 24% tullimaksu, eli sun pitää maksaa verot kuitenkin täällä. Ja kannattaa liittyä Colourpopin tälleen postituslistalle, koska siellä on joskus aina maailmanlaajuinen ilmainen toimitus, joten kannattaa ne silloin ainakin tilata, niin säästää ainakin toimituskuluissa. Muuten siihen tulee toimituskulut, ja mä en ole nyt ihan varma, mitä ne on, koska mä oon aina tilannut sitten, kun on ollut ilmaiset nää. Tää suomalainen, tai oikeastaan ruotsalainen nettikauppa, on aikaisemmin ollut mun semmonen suosikkipaikka, mutta Eleven on syrjäyttänyt tän. Mutta tää on silti hyvä nettikauppa, joten sen takia mä ajattelin tuoda sen tälle videolle. Eli kyseessä on bangerhead.fi. Ja syy, miksi se ei oo enää mun suosikki, on se, että se on pikkasen kalliimpi kuin vaikka Eleven, mutta sieltä saa kuitenkin tosi hyviä tuotteita. Esimerkiksi sieltä saa ainoana Suomesta Zoevaa. Ja Zoevan siveltimet on mun mielestä aivan tajuttoman hyviä, vaikka ne on aika kalliita. Mut Bangerheadilta kannattaa kuitenkin tilata niitä sitten. Yleensä Bangerheadilla on myös näitä -20% alejuttuja, eli kannattaa niidenkin postituslistalle liittyä, niin sitten on aina perillä, että milloin saa alennuksia. Bangerheadilla on kyllä tosi
hyviä ja laadukkaita tuotteita. Esimerkiksi sieltä saa Dermalogicaa, mikä on mun yksi suosikki ihonhoitosarja. Ja muutenkin sieltä saa Nyxia ja KMS-hiusjuttuja, The Balmy ja kaikki tollasia mun mielestä laadukkaita kosmetiikkajuttuja. Siellä kestää noin viikon verran ehkä ne tuotteet tulee ja yli 50€ ostoksista saa myös ilmaiset toimituskulut. Ulkomaalaisista nettikaupoista cultbeauty.com on yksi mun suosikki. Sieltä mä tilasin Anastasia Modern Renaissance paletin ja sieltä mä oon myös tilannut Soevan noita siveltimiä. Cult Beauty ei ehkä enää oo mun semmonen suosikki, mutta se on tosi hyvä nettikauppa, että pystyn sitä suosittelemaan kyllä tosi paljon, että jos siellä on jotain sellaisia tuotteita, mitkä sua kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa sieltä tilata, että mun mielestä se on ainakin tosi semmonen turvallinen ja luotettava nettikauppa. Kerron mä tein silleen kokeilun vuoksi, että saaks sieltä esimerkiksi Beccaa ja Huda Beauty ja Lime Crimea. Ja ne ainakin meni silleen, että niitä pystyis tilaa Suomeen, että mä en oo ite niitä tilannut, mutta jos mä joskus tarvin niitä tuotteita, niin mä ehdottomasti varmaan tilaan sitten tuolta niitä. Cult Beautylla on myös ilmaiset toimitukset kaikkiin yli 40€ ostoksiin. Elikkäs onks se nyt siitä joku noin 50€ varmaan sitten se hinta. Mutta et sielläkin saa ilmaisen toimituksen myös mun mielestä Suomeen, jos se menee sitten sen tietyn summan yli. Ulkomaalaisista myös spaceandco.com on tosi luotettava mun mielestä. Mä oon sieltä tilannut Beccaa ja Laura Mercieria. Sieltä saa myös sitä Hourglass, semmosia jotain suosittuja meikkivoiteita. Mä en ole ihan varma, että toimittaako se niitä Suomeen. Että esimerkiksi Narsiita ei toimita Suomeen. Mutta kannattaa kokeilla kuitenkin. Nää tulee myös Iso-Britanniasta, joten ei tule mitään tullimaksuja. Tälleen nopeasti mä en löytänyt noita toimituskuluja, mutta musta tuntuu, että täällä on myös samanlainen semmonen, että jos tilaa tietyllä summalla, niin sitten saa toimituskulut ilmatteeksi, mutta en ole tosissaan ihan varma tästä. Viimeisenä vielä mun ihan uusi suosikki, eli beautybay.com. Ja Beautybay on sen takia mun suosikki, koska sieltä saa Makeup Geekia, Anastasia, Ardelli, RCMA ja kaikki tollasia niin kun, mun mielestä tollasia laadukkaita tuotteita ja sarjoja ja tällaisia. Mä itse asiassa tein mun omalle kanavalle siitä justiinsa videon, niin voit käydä myös sen kattoo, että jos sua kiinnostaa. Mut koska ne tulee kans Briteistä, niin siihen ei tuu mitään tullimaksuja. Ja siellä oli kanssa ilmaiset toimituskulut, ainakin jos tilas vähän isommalla summalla, niin suosittelen kyllä ehdottomasti sieltä tilaamista, koska se oli tosi hyvä nettikauppa. Tilauskokemus. Mä tykkäsin siitä sen takia, koska siellä ne kaikki tuotteet oli pakattu ihan super hyvin ja ne tuli suht nopeasti, että noin 10 päivässä tuli tonne pakettiautomaattiin, mistä mä kävin sen sitten hakemassa ja mun mielestä se oli vaan niin kuin kaikin puolin erittäin hyvä kokemus ja aion kyllä ehdottomasti tilata sieltä just Makeup Geekia ja kaikkea tollasia, koska mä oon ihan nyt menettänyt sydämeni niille. Mutta tässä oli kaikki nämä mun suosikki nettikaupat. Ja toivottavasti sä tykkäsit, että tää oli semmonen hyödyllinen video. Ja jos sulla on ikinä ollut mitään semmosia epävarmuuksia tilata ulkomailta, niin toivottavasti tää sitten auttoi siihen, että sulle tuli semmoinen hyvä fiilis siitä. Muista tilata Kaunistupen kanava ja käy tilaamassa myös mun oma kanava. Oikein hauskaa syksyn alkua ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!